Metsäsertifiointi on kestävässä metsätaloudessa tietty keino kertoa kuluttajille, että metsiä hoidetaan kestävästi. Ja myös metsän omistajille se on takuu siitä, että jos toimijat ovat mukana sertifioinnissa, niin he saavat tiettyjen kriteerien mukaista palvelua. Ja metsänomistajat ollessaan mukana, niin sitoutuvat metsien monimuotoiseen käsittelyyn yli lain rajojen vieläpä. Entäs minkälaisia haasteita metsänomistajien kannalta näihin sertifiointeihin liittyy? Kaikki metsänomistajat ei täysin tarkkaan tiedä, että mitä mikäkin kriteeri, mihin se vaikuttaa tai mitä sillä halutaan. Sitä me ei ole ehkä toimijat onnistuttu tarpeeksi hyvin kertomaan metsänomistajille. Ja sittenhän meille tulee jatkuvasti uusia metsänomistajia, jotka sitten käytännössä kyseenalaistaa sitä, että he saattaa kysyä, että no minkä takia tänne jätetään tuommoinen ryhmä säästöpuita, tai että minkä takia tuohon vesistön rantaan niin jätetään käsittelemättä tuommoinen ala. Mitä eroa on PEFC:ssä ja FSC:ssä? No, PEFC:hän on kehitetty sopimaan tällaisiin pieniin metsätalousalueisiin, pienille metsätiloille, ja se on hallinnossa myös sellainen, jossa metsänomistajat on mukana vaikuttamassa. Kun taas sitten FSC-kamareihin ei metsänomistajien edustajilla ole tällä hetkellä ainakaan vielä pääsyä. Ja se sopiikin se FSC, joka on sieltä tropiikista ja suurmetsätaloudesta alkujaan, niin paremmin edelleenkin sinne. Toki nyt ollaan kehittämässä ihan uusia juttuja ja meilläkin tutkitaan sitä, että miten FSC mahdollisesti tulisi mukaan meidän palveluvalikoimaan. FSC:ssähän vaaditaan tiloilta tämmöinen 5% suojelutavoite tilakohtainen, jota PEFC:ssä ei ole. Ja sitten säästöpuumäärät on pikkasen suurempia, mutta ei mitään mahdottomasti. Ja samaten sitten suojavyöhykkeet on leveämpiä. Me nähdään se niin, että me ollaan molemmissa sertifiointijärjestelmissä mukana ja me suhtaudutaan neutraalisti näihin järjestelmiin ja halutaan kehittää molempia ja pidetään hyvänä, että on kaksi järjestelmää, jotka kilpailee keskenään, mutta sitten toisessa järjestössä on vähän karrikoiden, on ympäristöjärjestöt ja toisessa on metsänomistajat ja me haluttaisiin, että molemmat olisi molemmissa. Onko niissä sellainen selvästi eroja, että mihin ne soveltuu? Meidän näkökulmasta niin molemmat sertifiointijärjestelmät soveltuu hyvin metsätalouden kestävyyden osoittamiseen. Molemmissa järjestelmissä on ekologinen, sosiaalinen ja taloudellinen kestävyys mukana, eli nämä kolme kestävyyden ulottuvuutta. Jos miettii, mitä eroja niissä on, niin varmaan PEFC-järjestelmässä sosiaalinen kestävyys on vahvemmalla painoarvolla, mitä se on FSC:ssä. FSC menee ekologisen kestävyyden kriteereissä jonkun verran pidemmälle kuin PEFC, ja sitten ehkä toiminnallisesti ja organisatorisesti niissä on selkeä ero, että PEFC:tä toteutetaan tällaisen niin kuin ryhmäsertifiointimenettelynä, mikä sopii varsin hyvin meidän tällaiseen niin kuin pienmetsänomistusrakenteeseen. Tämä on juuri se puoli, mitä FSC:ssä parhaillaan kehitetään, jotta FSC:n laajentamismahdollisuudet Suomessa olisi mahdollisimman hyvät. FSC on taas tällainen niin kuin kolmikamarinen järjestelmä, jossa päätöksenteko perustuu niiden kolmen kamarin kompromisseihin ja FSC:n juuret juontaa tällaisiin niin kuin suuriin metsäpinta-aloihin, mistä myös johtuu se, että FSC ei kovin hyvin tällä hetkellä taivu tähän meidän pienipiirteiseen metsänomistusrakenteeseen. Mutta sä ajattelet just, että se, että niitä on kaksi, niin vaikuttaa siihen, että ikään kuin kumpikin kehittyy paremmin kuin ehkä, että olisi vaan yksi, vai ajatteliko sä, että jossain vaiheessa ehkä olisikin vaan? Jos me katsotaan Suomeen, niin meidän talousmetsistä niin lähes 90% on PEFC-sertifioitu, että se on todella iso määrä. Ja sitten ne FSC-metsät, mitä meillä on, niin ne on tyypillisesti myöskin tuplasertifioitu. Ja uskon, että jos ympäristöjärjestöt tulisi PEFCiin mukaan, niin meillä olisi ekologisen kestävyyden kehittämisessä tosi paljon yhteisiä intressejä. Sen, niin kun me nähdään siinä etuja, että siinä päästään niin kuin yhdessä tämän teollisuuden ja metsätaloustoimijoiden kanssa neuvottelemaan näistä säännöistä, mutta tietysti se on aina kompromissi, niin kun, että ei me ikinä saada siinä niin kun tutkimustietoon perustuvia omia näkemyksiämme sellaisenaan läpi, että aina siinä on se talouskompromissi mukana. Että siellä haetaan neuvottelemalla sit sitä kipurajaa molemmille osapuolille. Ja mikä siinä on erityisen tärkeää? Totta kai ne luontoarvot, mutta
Mutta näiden niin kuin sääntöjen ja läpinäkyvyyden lisäksi niin tietysti meille olennaisinta pihviä siinä hommassa on sitten ne itse kriteerit, että minkä verran, kuinka monta metriä pitää jäädä käsittelemätöntä rantaviivaa ja kuinka monta säästöpuuta pitää jättää hehtaarille ja mitä tehdään lahopuulle. Ja minkä takia me FSC:ssä ollaan on se, että ne on kuitenkin niin kuin paremmalla tasolla kuin esimerkiksi lakitaso ja käytännössä tämä PEFC, PEFC-sertifikaation lakitaso hyvin pienillä viilauksilla. Mitä muuta eroa sä näet niiden kahden järjestelmän välillä? Että FSC:ssä tämä järjestelmä, missä päätökset tehdään, on tämmöinen kamaripohjainen järjestelmä. Että siinä on tasapainotettu näitä eri näkemyksiä, niin kuin on talouskamari, sosiaalinen kamari ja ympäristökamari, joilla on sitten tasa-arvoinen niin kuin äänivalta päätöksenteossa näillä konsensuspäätöksiin. Et sitten PEFKissä taas on tämmöinen ääni per jäsen -systeemi ja Suomessa siellä on joskus laskin, että oli yli 40 suoraan metsätaloudesta hyötyvää ja riippuvaista tahoa jäsenenä, niin tavallaan siinä päätöksenteossa ei ole silloin niin kuin mahdollisuutta tuoda muuta näkökulmaa esiin, jos siellä on näin suuri ääniylivalta jo lähtökohtaisesti. Ja sitten se käytännössä se ero on sitten just tämä, mainitsinkin, että tämä PEFK on käytännössä lakitasolla näissä luontoasioissa, että jotain säästöpuita pitää jättää, lakiha ei vaadi mitään jättämään avohakkuulle, että PEFKissä sentään jotain, mutta niillä on niin pieni läpimittaraja 10 senttiä ja 10 kappaletta hehtaarille ja vielä kuolleetkin puut lasketaan samaan nippuun, että se on tärkeää uhanalaiselle lajistolle tämä lahopuu metsissä ja sitten pitäisi olla niin kuin puhua enemminkin kymmenistä kuutioista kuin yksittäisistä kuutioista, mutta näillä PEFKin säästöpuurajoilla puhutaan litroista eikä kuutioista. Että se FSC:ssä on niin kuin selkeästi parempi ja kattavampi lista näitä elinympäristöjä, mitä pitää turvata. Ja ne on niin kuin rajattu käsittelyn ulkopuolelle, mikä on sitten ihan olennaista tämän lajiston ja näiden elinympäristöjen säilymisen kannalta. Esimerkiksi vesistöjen suojavyöhykkeet, että PEFK-sertifikaattihan ei vaadi sitten vesistönkään rantaa niin kuin puita jättämään, että ainoa mitä kielletään on maanmuokkaus 5 metrin säteellä vesistöstä, mutta FSC:ssä on vähän riippuen aina vesistöstä ja metsän luontoarvoista, niin 10 jopa 30 metriä suojavyöhykettä. Miten sä näet miten kehittymisen ja onko, tai niin kuin, että voisit ajatella, että luonnonsuojelujärjestöt olisi osa, tai osallistusti siihen PFC:n? Niin kuin mainitsin tuossa aikaisemmin, että PEFKissä on tämä niin kuin jäsen per äänipäätöksenteko ja niin suuri tämä metsätalous ylivalta, että en näe mitään niin kuin missään lähitulevaisuudessa, en näe mitään mahdollisuutta, että ympäristöjärjestöt olisi siihen mukaan lähdössä. Ja sitten vielä se vaatimustaso on niin matala, että sen niin kuin, että ei olla kyllä PEFKiin menossa. Kehittymisen, että uskoksä, että jossain vaiheessa olisi yksi järjestelmä vai onko se sun mielestä hyvä asia, että on useampi? Ei se mun mielestä hyvä ole. Mun mielestä se PEFK voisi kaatua vaikka huomenna, ei haittaisi mitään. Että se on niin kuin, kyllä se musta on niin kuin ihan viherpesua. Kyllä se niin kaukana on se PEFKin taso. Siinä on niin kuin muitakin ongelmia kuin nyt mainitut. Esimerkiksi se, että eihän sitä käytännössä voi menettää millään sitä sertifikaattia. Sitten siinä on tietysti tämä markkinapuoli, että mitä ne firmat siitä FSC-puusta maksaa. Että sehän sen viime kädessä sanelee, että mikä niiden niin kuin tuotteilla se FSC:n kysyntä on ja kuinka paljon ne sitten maksaa enemmän FSC-sertifioidusta puusta metsänomistajalle kuin sertifioimattomasta. Että nämä on sitten semmoisia asioita, joihin me ei, niin kuin esimerkiksi ympäristöjärjestöt ei voida juurikaan vaikuttaa.